Bisnekset menee hyvin ja kuntokin on vallan mainio. Tervetuloa mukaan Tuomas Enebusin talk showhun. Tänä iltana loistava vieras, laulaja, muusikko, hahmo Tauski Peltonen. Tervetuloa mukaan. Niin, hyvää iltaa. Kevään viimeinen show tänään. Tauski Peltonen vieraana. Mä muistan, kun multa kysyttiin, että ketä sä haluaisit haastella viimeisessä ohjelmassa. Mut tuli heti mieleen Tauski. Minkä takia muuten Tauski? Kaikista mahdollisista. Mä en tiedä, mä en ole koskaan tavannut Tauskia, mutta Tauski on ollut enemmän tai vähemmän mukana elämässä, koska mä oon suuri juorolehtien lukija, iltapäivälehtien lukija. Tauski on niin seikkailu vähän niin kuin hahmona. Mä en ole koskaan tavannut, musta olisi kiva tietää, minkälainen hän on oikeasti. Siis Tauskihan on tehnyt isoja hittejä. Siis menee minne tahansa karaokepaikkaan oikeasti Suomessa, niin sinä vain soi siellä esimerkiksi. Se koskettaa oikeasti ihmisiä ja siitä on tullut kuulemma uusi tämmöinen Häiden suosikkibiisi. No ihan varmasti näin. Ja niin kuin Akseli ja Elina Häävalssi ja näiden muiden. Mä veikkaan, että tämän puolen tunnin aikana me tullaan saamaan Tauskista esiin jotain uutta. No niin, ja sitten mikähän on oikeasti siellä juttujen kulissien takana? Siis että onko nämä kaikki erojutut tai muut, onko ne roolia vai onko se totta? Ylipäätään, he ootko huomannut, että erojuttuja on nyt siis esimerkiksi pelkästään tänään? Siis ihan hirveästi on eronnut pareja taas. Mitä kaikkea siellä on? Jenni Banneria ja... Olli Saarela ohjaaja. Se oli eilen. Tänään oli lehdissä Katariina Souri, eli Kata Kärkkäinen. Ei saa sanoa Kata Kärkkäinen. Katariina Souri. Anteeksi. Katariina Souri. Anteeksi. Janne Kataja. Aivan, tää oli yllätys, että Janne Kataja eroaa. Joo. Siis jotenkin mun mielestä oli tämmönen niin kuin akuankkapariskunta. Jotenkin tämmönen seksitön pariskunta, joka on ikuisesti yhdessä. Kulkee ilman housuja riihimäällä taapertaiselle. Ei, mutta siis tiedätkö, että ne on vähän sellaisia niinku sarjakuvahahmoja. Jotenkin silleen... Liukastuu saippua. Niinpä. Joo, se oli yllättävää siis, mutta Janne Katajahan on pitkään tehnyt aamuradiota. Eikö se ole perinne, että aamuradiota kun tehdään, niin erotaan kumppanista ja otetaan se sitten kenen kanssa aamuohjelmaa tehdään. Henkka, Jenni ja Juuso ja Peltsi ja Heikelät ja muut. Ja tietysti nyt sitten Janne Kataja ja Esko Erkäinen. Eikö siellä ole suhde nyt? No, tämä on vahva tulkinta. Niin. Mun mielestä nyt pitäisi selvittää. Mut mikä siinä on kevässä? Tietysti se, että kevättä rinnassa. Esko on varmaan, että sä aloittanut sen punttikuuri ja jotenkin hormonit ja linnut laulaa ja ei se ole sen monimutkaisempaa. No ei, ikävä asia. Niin on. Mä muuten huomasin eilen, että meidän vieras Olavi Uusivirta silitti koko ajan tätä sohvaa. Eikö näin? Joo, mäkin haluan silittää. Niinpä. Hei, tässä on myös ikäviä uutisia tapahtunut viime aikoina. Valemummo skandaali iski eilen. Kerrot siis, ihan pääpiirteistä. Tämä liittyy jotenkin Venäjän Euroviisu. Venäjällä on tämä Euroviisu kombo, jossa siis on mummoja, jotka laulaa. Joo. Semmoinen kuin huumoribiisi. Ja eilen sitten Ilta-Sanomat paljasti, että mukana on myös valemummoja. Millä tavalla siis ne oli valemummoja? En mä tiedä, ne on valemummoja. Siis tämähän on oikeasti, säkin käyt paljon Helsingin suunnan ravintolakeskittymä kuin mummotunneli. Sä käyt siellä paljon. Ja tää on oikeasti iso riski, että sä pokaat sieltä jonkun ja sit paljastuikin, kun sä pääsit kotiin, että mitä, että sieltä niinku... Tää olikin alle 40. Niin, puuterin väristen tissiliivien alta paljastuikin jotkut semmoset niinku punaiset. Esimerkiksi on se pettymys, aina kannattaa kysyä paperit kyllä. No se on totta joo, mut huomasit sä tän Hesarin mummon tänä aamuna? Joo. Täällä on siis keittaava mummo. Mm-hmm. Hän kutsuu itseään mummoksi. 58-vuotias nainen, joka liikkuu Helsingissä skeittilaudalla. Ja tää on vielä joku tämmönen vähän viritetympi skeittilauta, vähän jotenkin pidempi ja erilainen, mutta hän hengailee skeittajien kanssa Helsingin kaduilla. Miettikää, jos olisi 58-vuotias mies, joka hengailisi 16-vuotiaiden tyttöjen kanssa Helsingin kaduilla. Et mä otin tämmösen manga-harrastuksen ja mä oon täällä joka päivä näiden tyttöjen kanssa juttelemassa. Mun tuli jopa mieleen, että mitä Jörn Donnerin ikäinen mies niin. Painaa skeittilaudalla. Niin, mutta nimenomaan se, että se olisi siellä nuorten tyttöjen kanssa. Niin, näinpä tää on ihan ok. Niin. Mutta täällä on mun mielestä hyvin tämmönen asenteellinen tää Lena Salmi-niminen nainen, joka skeittailee, niin hän on kohdannut tällaisen tilanteen, että polkupyörällä ajoi mies tietysti salkussa, hyvässä ryhdissä ja kiireisenä töihin ja kommentoi, että miten sä aikuinen nainen viitsit. Tämä on musta tyypillinen asenne. Tämä on musta hyvä kommentti. Just noin. Mun mielestä ihan perseestä. Ihmiset siis pysyköön oikeissa iöissään. Mun mielestä ihan perseestä. Totta kai sä voit siis 58-vuotiaana skeitata. Mä aion ainakin. Mä aion aloittaa skeittailun, kun mä täytän 50. Katkon jälkeen Tauski Peltonen, totuus hänestä. Pysykää mukana.
Ja lämpimästi tervetuloa takaisin ja tervetuloa Tauski Peltonen. Kiitos. Kiva, että olet paikalla täällä. Kiva, että kutsuit. Totta kai, mielelläni. Siis sulla on ollut kauheita sekoilua nyt naisten kanssa viime vuosina. Eikö? Oot sä nyt yhdessä puolisos kanssa vai et? Ei se ole pelkästään niin kuin viime vuosina ollut sekoilua. 16-vuotiaana aloittanut keikkailun. Ja mä aloin silloin laulamaan panemisen takia. Ja nyt tässä mä oon todennut viimeisenä vuosina, että nykyään mä laulan panemisen takia. Eli että pääsis harrastamaan seksiä. Niin. Se on varmaan ihan totta. Mieti, jos vaikka sut kastroitas niinku koirat. Siis leikattais pallit pois. Ai, tää alkoi näin hyvin. Sä olisit rauhallinen, mutta ei varmaan tekis mieli kauheasti mennä tuonne lavoille ulisemaan. Joo, ei. Kyllä se kaksi asiaa on sellaisia, että sen takia mä jaksan tehdä sitä hirveätä keikkamääriä, koska pitää sopivasti ryypätä, pitää sopivasti urheilla ja sitten pitää myöskin naisen kanssa olla sopivasti. Tämän kaiken yhtälön, jos mä saisin valita, niin mä tekisikö tätä viimeistä, että dokaamisen ja laulamisen voisi jättää pois, mutta toisaalta... No niin kuin sivutuotteita. No vähän sivutuotteita, mutta... Siis se on jännä... Laulamisen jälkeen kuitenkin sitten taas toisaalta tämä rakastelu maistuu erittäin hyvällä. Ihmiskunnan historia on täynnä sitä, että miehet on jossain lavalla, esittää jonkin sorttisia uskonnollisia toimenpiteitä, riittejä. Papit on tehnyt tätä vuosituhansia ja nykyään rock-tähdet ja iskämätähdet myös. Kerro vähän sitten fiiliksestä, minkälaista on olla siellä lavalla, kun siinä on satoja naisia, jotka haluaa sua ja nimenomaan seksuaalisesti. No nyt täytyy sanoa, että nyt ihan niin kuin viimeiset 2 vuotta, niin tämä on ollut loistavinta, mitä mulla on. Nyt on pakko sanoa, että vaikkakin mä olen sen aikanaan pyntänyt päähän, että niin kauan kuin näistä jutuista selvii laulamalla, että ei tarvitse töitä tehdä ollenkaan, niin kaikki on hyvin. Mutta raskaita vuosia, nyt täytyy sanoa, että nämä viimeiset vuodet on ollut sellaisia, että taas on niin kuin ikäluokat vaihtunut tuolla klubeilla ja keikkapaikoilla, festareilla ja muuta, mitä tässä tehdään. Ja nuoren sukupolven ihmiset osaa mun laulut ulkoa, niin siellä on aivan loistavaa olla. Mä jonkun haastattelun yhteydessä sanoin, että ainoa, mikä tässä vähän harmittaa, musta tuntuu, että mä oon syntynyt 20 vuotta liian aikaisin. Mä olisin halunnut tämän niin kuin silloin nuorena kollina jo, mutta nyt kun rupeaa 50 paukkuu päälle, niin nyt sitten vasta niin kuin tuntuu, että on kaikki säädöt kohdalla, että tämä on aivan loistavaa. Mä tykkään tosi paljon. Ja se työnkuvaka sitten ei ole niin raskasta siinä kohtaa, että kyllä se tunne siellä lavalla tietysti niin kuin, täytyy sanoa, että tämä on ammatti, mikä ei puuduta niin kuin ollenkaan. Että joka kerta se on niin kuin aina jossain mielessä semmoinen niin kuin uusi neitsellinen kokemus, kun kuulee sen, kun se vyöry lähtee. Ja naiselle myös toisella tavalla. Kuinka monta naista olet kaatanut semmoista, jotka olet ottanut yleisöstä esimerkiksi elämässä aikana? No, oletko laskenut koskaan? Joo, niin nyt tietysti Lothartillahan on se huono puoli tässä, että sille ei ikä riitä tähän, niin. Tähän juttuun. Että nolla perää siihen, mitä Lothart on kaatanut, on suurin piirtein. Lothart on kaatanut 1000. Joo. Eli 10 000 naista. Niin, no suurin piirtein. No, mä sanon, että nolla perää. Otatko Tauski tässä? Täytyy muistaa, että mä täytän 50 syksyllä. Ei sitä kyllä uskoa, kun sua katsotaan. Mä näytän vanhemmalta kuin sinä. Mä 14-vuotiaana aloittanut, mä oon saanut hyvän etumatkan, että Lothret ei ole syntynytkään silloin vielä, kun mä oon. Se on totta. Et sä koskaan kyllästy. Kyllähän ehkä saa mut kiinni sit siinä päässä, kun... Niin varmaan siinä iässä sitten. Nykyään hyvät lääkkeet, että tässä mennään 70-senäkin varmaan ihan täysillä vielä. Kuulemma, esimerkiksi Floridassa niin sukupuolitaudit on iso ongelma, koska ensimmäistä kertaa ihmiskunnan historiassa 70-80 äijätkin köyrii. Ennen ei ole pystynyt siihen, kun ei ollut lääkkeitä, mutta nyt tämmöinen niin kuin ikuinen murrosikä jatkuu kuolemaan saakka. Oletko koskaan kyllä? Siellä on varmaan hakemassa lääkitystä niihin tauteihin rollattorin kanssa todennäköisesti. Mutta sulla on ollut, jos ihan vakavasti puhutaan, niin ongelmia esimerkiksi viinan kanssa. Jonkun verran. Joo. Se on ollut hallitsematonta, mutta sitten täytyy myöskin muistaa, että kuuluu tähän showbisnekseen. Että mä olen sitä joskus vähän jopa tuonut karrikoidusti esille, kun mä oon lukenut ja seurannut historiaa. Niin kautta aikojen kaikki Suomen suurimmat tähdet ja tunnetuimmat mieslaulajat on maineeltaan juoppoja. Se on totta, mutta oot sä ollut juoppoja oikeasti? Siis kuinka paljon sä joit silloin, kun sä joit? Sanotaan nyt, että 2-3 päivää, arkipäivää saattoi mennä siinä, ei keikoilla. Ehkä, no mä nyt oon tehnyt 34 vuotta keikkaa ihan justiin, niin kymmenkunta keikkaa on tämän uran aikana kaatunut, mitkä mä myönnän tästä sohvalta samaa tien, että aiheen takia enemmän tai vähemmän, mutta siinä on ollut aviokriisejä, henkisiä ahdistuksia, kaiken maailman systeemeitä päällä. Nyt on elämä kauhean hyvin, alkoholin käyttö on tosi hyvin hallinnassa. Viimeiseen
vuoteen ei ole kaatunut yhtään keikkaa sen takia. Ja tota, näyttää siltä, että ei kaadukaan. Kauhean motivi on niin kuin olla selvimpä ja iloinen ja tehdä tätä duunia ja kauheasti uusia kuvioita. Mulla on tuossa isot showryhmät taakse, nyt aloitetaan elokuussa isolla Tauski-jengillä tekemään. Sanoit, että alkoholi on niin kuin hallinnassa, mutta juot sä ollenkaan? Vai miten sä juot? No kyllä mä vähän, mutta tota, mä oon oppinut sen, että voi nauttia lasin pari viiniä, ottaa sen sopivasti, mitä ottaa ja jättää sen siihen. Mm. Tota, mutta sä pystyt siihen, että jos nyt sanotaan, että tuossa olisi pullo, niin... Mulle, että se, mitä sä oot aloittanut, niin ei koskaan lopeta sitä. Siihen tota niin, kuuluu tupakan poltto, siihen kuuluu naiminen, viinajuonti ja monet muut mukavat asiat. Ei niitä kannata niin kuin kokonaan ei niitä kokonaan kannata vaan, lopettaa, mä oon samaa mieltä. Et, tota, se on kärsimys, no sekin. On. Et, täytyy pystyä hallitsemaan niin kuin oma päänsä ja sitten elämäntilanne, perhe-elämät ja muut kaikki, ne täytyy järjestellä sillä tavalla, että ei ole ahdistunutta oloa. Sittenhän se sokka irtoaa helposti. Niinpä, lähtee sokka irti. Lähtee sokka irti. Sä oot nyt kolmatta kertaa naimisissa. Mm. Mä tykkään mennä naimisiin, se on kiva tapahtuma. En mä voi selittää tästä mitään muuta, kun mä oon kolme kertaa mennyt. Ja joka kerta menee vähän paremmin vai? Niin, mutta siis esimerkiksi nyt sulla on aviokriisi ollut viime aikoina. Joo. Ja sehän on ihan käsittämätöntä, että meidät ihmiset olisi mukaan luotu yksiavioiseksi. Siis silloin ennen vanhaan on kuoltu 20, niin helppohan se on luvata ikuista rakkautta, mutta oot sä ikinä pystynyt oikeasti olemaan vaan yhden naisen kanssa? Se, eikö se ole vähän sama kuin se olisi samaa ruokaa joka päivä? On. Riippuu naisesta. Mm. Täytyy sanoa, että iän myötä on niin kuin, silmä on mulla itsellä parantunut, että nainen, jonka kanssa mä tällä hetkellä vielä olen naimisissa, meillähän on harkinta-aika menossa tässä ja me ollaan ihan puheväleissä ja muuta, niin kaikesta huolimatta vaikka mulla ja meillä on ollut näitä kriisejä, niin mun on ihan pakko sanoa, että ensimmäistä kertaa mulla on oikeasti vastuullinen aviovaimo, joka on kaunis, erittäin herttainen ja tunteellinen persoona. Hänenkin julkisuuskuvasta voi saada monenlaisia käsityksiä, mutta tota, mä tunnen sen kotihennan ja mä voin kertoa, että hän on todella sydämellinen ja ihana ihminen. Mm. Meillä tapahtui kaikki kauhean nopeasti. Me löydettiin toisemme viime keväänä, tai ollaan nähty aikaisemminkin, mutta löydettiin, haluttiin mennä nopeasti yhteen. Meillä oli erittäin sairaat, hankalat avioliitot, elämänkumppanit, jotka slimpattiin taakse siitä, pistettiin mäkeä ja mentiin nopeasti yhteen. Tapahtui iso onnettomuus viime kesänä. Mä lensin vesijetin selästä. Mulla kun on nopeat kintut, niin sitten kaikkea tapahtuu kanssa. Olitko kännissä silloin? En. Okei. Okay. Silloin en ollut. Ja tota, tilanne meni niin vakavaksi, että loppujen mulla oli enää 15 minuuttia elinaikaa, kun mut leikattiin perna pois täältä sairaalassa ja mä olin teholla pitkän aikaa. Ja se oli niin kuin ensimmäinen rasite, mitä meille tuli. Okei, sitten tota, me antauduttiin medialle ihan täysin. Et tota, kaikki jutut, mitä vähäkään niin kuin tarjottiin joka paikkaan, mentiin. Miksi te menitte joka paikkaan? Varmaan meillä oli molemmilla semmoinen, me oltiin eletty aika tuskallisia parisuhteita sitä ennen. Ja molemmat joutu edellisessä parisuhteessa myöskin panttaamaan sen, että mitä uskallat sanoa julkisuudessa ja mitä et. Niin. Nyt meillä oli kuitenkin se tilanne, että me molemmat hyväksyttiin se, että molemmat saa tehdä työnsä kanssa mitä haluaa, molemmat saa antaa sellaista mediaa mitä haluaa ja molemmat hyväksytään se. Mutta se kokonaispaine siinä kasvoi kuitenkin kauhean isoksi. Me oltiin tosi kiireisiä. Mun keikkamäärät on ollut koko aika hurjempi. Mä väännän 4-5-6 keikkaa viikossa koko aika. Mutta kuinka paljon se on feikkiä? Se, kuten esimerkiksi riitelette lehtien sivuilla, niin kuinka paljon se on semmoista showta, että te haluatte vaan? No kuinka paljon? Kerro, mikä on suoraan vale. On se sitä, kun meistähän tuli pari reality-sarjaa tuli keväällä ulos nyt telkkarista, niin totta kai me haluttiin ladata siihen alle. Me haluttiin isot katsojaluvut niille, koska se on meidän... Puhutaan tästä kohta lisää. Tämä on mielenkiintoista. Katkon jälkeen lisää. Pierna tänään Tauski. Tervetuloa takaisin tänään vieraana Tauski Peltonen. Täällä on hieno viikko. Viimeinen viikko tänä keväänä tätä ohjelmaa. Joo, monenlaisia vieraita, mutta hienoa Tauski, että sä oot tänään tullut. Me puhuttiin tuossa ennen katkoa siitä, että sä myönsit, että on joskus tullut median kautta jopa vähän vedätettyä. Että kaikki, mitä siellä kirjoitetaan, ei olekaan ihan aitoa. On. Mä oon Hesarin liitteessä jossain vaiheessa toin tän ihan julki, että mä voin myöskin olla rahasta hakkaaja, juoppo. Tai mitä tahansa niin kuin tällaisia. Esimerkkejä on tällaisia esimerkiksi
maanantaina on soitettu mulle, että teillähän oli viikonloppuna poliisit siellä ja sulla on ryyppi päällä ja niin poispäin, mutta ei todellakaan pidä paikkaansa, koska ei ole pitänytkään paikkaansa. Mutta sitten kun aletaan puhumaan rahasta siinä kohtaa, niin en mä tiedä, jos siitä kipukorvauksen saa ja siitä saa mielenkiintoisen jutun, jos ei se kaikki nyt ole ihan totta, niin ei se mua haitanut kyllä yhtään. Paljon saa semmoisesta, niin, että tunnustautuu naisen hakkaajaksi? No sitä mä en ole tehnyt, että mä olisin siihen tunnustautunut. Joo. Mutta mä toin niin kuin esimerkkejä, eikä mä ole sellaista koskaan tehnytkään. Ne on ollut niin, että joko sitten, jos semmoinen juttu on ollut, niin sitten on vaimon sukulaiset soittanut lehtä ja ottanut rahat siitä tai jotain muuta. Mä en ole koskaan semmoisia voinut tunnustaa sen takia, kun mä semmoista koskaan tehnyt. Okay, mutta jos tämän kokoinen ukko pamauttaisi jotain tuommoista 1,5 metristä blondia päähän, niin kyllähän jokainen tietää sen, että ei, kyllä siitä jää semmoiset jäljet, että kyllä ne jäljet näkyy sitten joka paikassa ja kyllä. Ja sitten ne asiat on poliisikirjoissa myöskin, eikä siellä ole mitään. Nämä on feikkijuttuja. Tällaisia on. Nämä on feikkijuttuja. No mutta kuinka paljon ylipäätään saa jostain semmoista jutusta? Oletko saanut joskus, sanotaan 10 vuotta sitten, se oli aika usein Seiskassa, niin sä et saa rahaa siitä? No itse asiassa vähän sellaisia asioita, että mulla on tietynlainen vaitiolovelvollisuus. Niin sä oot tehnyt sopimuksen siitä, sä et saa niinku sopimusta rikkoa. Joo. No joo, mutta mut et, kyllähän nyt, niinku, kyllähän näissä lehdissä näkyy esimerkiksi, niinku ihmisillä maksetaan vinkkipalkkioita. Joo. Tauski makaa keskellä päivää sammunana Venäjän kannella 3 tonnia. No olitko oikeasti sammunut sinne? Nehän näkyy. Mä olin huilaamassa siinä Venäjän kannella ja kaljakoppa pään alla. Ei siinä mitään. Joku siitä kuvasi ja juttu oli hauska. Hauska kesäinen juttu. Taiteilija pikkusen pepperöissä siellä lepäilee. Sä vaikutat oikeasti siltä, että sä et kauheasti välitä siitä, mitä muut susta ajattelee. Mutta ihmiset on ihan hirveän tarkkoja siitä. Ihmiset on ihan pikkutarkkoja siitä, että voi että mitä nyt ajattelee musta. Miten se tuommoisen tilanteeseen pääsee, tässä semmoisen fiilikseen, että ei juuri välitä yhtään? Se on show business. Tämä on ihan sama kuin se, että jos multa otetaan niin kuin media ja julkisuus kokonaan pois, en mä niin kuin erittele sitä, minkälaista julkisuutta. Se on sitten, minkälaista se milloinkin on, se on mielenkiintoista ja osa asioista on totta. Ihmisiä kiinnostaa, enitenhän ihmisiä kiinnostaa mediassa se, että mä tuon rehellisesti hyvät ja huonot asiat sinne. Koska tavalliset ihmiset kokee samanlaisia asioita. Ne ei ole esillä koskaan siellä, mutta mä olen tavallaan niille esikuva, ne saa jopa voimaa siitä, että okei, Tauskillakin on nyt aviokriisi päällä, tai sillä on ryyppi päällä, tai nyt sillä menee jumalattoman hienosti, niistäkin nautitaan. Sitten vielä se, että mun laulut on niin kilttejä ja niin romanttisia ja syvällisiä ja kaikkea. Niin kuin sinä vain. Et jos mä nyt toisin tässä liperit kaulassa ja raamattu kädessä ja pöpertäisin jotain ylihienoa juttua, mä olisin aivan liian nössä ja liian kiltti, ei kukaan enää kiinnostuisi. Aina kun no, totta. Mä haluan nyt kuulostaa moralistilta, mutta tulee vähän mieleen toinen tämmöinen vähän samantyyppinen henkilö, suurin piirtein sun ikäinenkin, eli Matti Nykänen, joka on kans tunnustanut, että tällaisia aina feikkilehtijuttuja aika paljon tehty. Nythän Matti menee tosi hienosti. Joo. Sä kerroit, että se on vaarallista. Niin. Uran kannalta. Mutta tavallaan lehtijuttuja aika paljon vähemmän, mutta toisaalta menee asiat hienosti. Niin ootko sä miettinyt, että nyt kun sulla on tulossa iso keikkakiertue, ja sä oot kuitenkin lahjakas muusikko. Mm. Että jos sä jättäisit sen kohupuolen veke, niin voisiko siitä poikia jotain hyvää, vähän niin kuin Matillakin on käynyt? Ei. Miksi? Mulla on ohjelmatoimisto ja levyyhtiö takana, jotka on kiittänyt mua siitä, että ollaan kiitettävästi mediassa ja vaihtelevassa mediassa, hyvin vaihtelevassa mediassa. Tääkin on taas täysin erilainen media, missä nyt on viime viikolla oltu. En mä usko, että vähän taukoa aina silloin tällöin ja totta kai niin kuin jotain juttuja. Tässä on ollut semmoinen ruopimisvaihe nyt tämän parisuhteen kanssa ja muuta, että väkisinkin on tullut niin kuin, en mä edes pystynyt säätelemään sitä julkisuutta ja sitä määrää, mikä tuolla on. Siis sä oot naimisissa, mutta teillä on tämmöinen on-off-vaihe nyt Hennan kanssa. Kerro nyt, että miten teillä niin kuin oikeasti menee? Hennan kanssa menee aina helposti sillä tavalla, että tämmöinen laulajahan nyt on niin kuin siinä mielessä jo ei niin helposti käsiteltävissä oleva ukko. Mm. Se voi tulla milloin minkäkin hajusena himaa. Se mä oon opetellut, että kun mä kotiin tuun, niin uploadit loppuu siihen kynnykselle, että mä en niinku sitä tähteyttä siellä himassa enää jauhaa. Mä en ole niinku semmoinen, että poliisitöissä poliisi kotona tai laulaja tähtenä ja tähti kotona. Et se on kauhean rasite. Mutta kyllähän tämmöisen ukon kanssa kaikenlaista tapahtuu. Ja täytyy muistaa myöskin se, että Henna on erittäin nuori villitanssija. Et siinäkin on omat käsittämisvaiheensa ennen kuin me niin kuin pystytään saavuttaa semmoinen seesteisyys, rauhallinen kotielämä ja osata eritellä kotiasiat ja työasiat. Eikö se ole hirveetä, kun tykätään. Meillä on nyt tässä tämmöiset korkeamman luokan neuvottelut päällä vaan ja katsotaan päivä kerrallaan järkevästi. Eikö se ole hirveetä, kun sä oot jossain lavalla ja naiset kirkuja ja ne haluu sua ja sit sä meet kotiin ja joku sanoo, että käypä ostamassa
leipää ja maitoa ja niin kuin siivoa ja se on ihan toista. Joo, mutta toisaalta tässä onkin kauheasti mielenkiintoa Hennan kanssa, että Hennahan tekee itse naiskone tanssiryhmän kanssa keikkaa koko ajan ja tota niin Hennalla on kahteen kertaan laitetut jumalattoman hyvät tissit, kyllä sitäkin puristellaan siellä ja hän on tähti myöskin siellä, että me ollaan aika tasaviivalla siinä mielessä. Eikä me ollakaan toinen toisillemme niistä mustasukkaisia ollenkaan, koska se on se meidän showpuoli. Mutta onko siellä avoin suhde muuten? Siis kotona me puristellaan taas toinen toisiamme. No niin, mutta puristeletteko muualla toisia? Onko teillä avoin suhde? Ei, meillä on oikeastaan tällä hetkellä, niin kuin mä sanoin, että me katsotaan päivä kerrallaan. Me ollaan, Henna on ihminen, joka on hyvin ymmärtäväinen asioiden kanssa. Ja mä oon kanssa semmoinen, että kun jotain tapahtuu, niin annetaan anteeksi asioita ja neuvotellaan. Nyt meillä on vaan niin kuin se otettu järkikäteen, että otetaan ihan rauhallisesti. Että ei tehdä niin, että tänään koko julkisuutta, että jipii, nyt me ollaan onnellisia, me ollaan taas yhdessä ja ensi viikon lukee taas jotain muuta. Toi on hieno kuulla ja teillähän tulee kuitenkin yhteinen lapsi, eikö niin? Joo, kyllä. No miten sä oot sitä miettinyt, siis miten se sitten toimii tavallaan aikanaan? No mä oon kauhean lapsirakas ihminen, että mikäli, niin kun mulla on ensimmäisen vaimon kanssa, mulla on aivan rautainen suhde, meillä on 3 yhteistä lasta ja kun me erottiin, niin me ollaan tavallaan erottu koskaan, me ei tarvittu koskaan sosiaalitoimistoa, ei elatusmaksuja, ei minkäännäköisiä kellonaikoja tai mitä muutakaan. Me ei olla siinä mielessä koskaan erottu, että me kasvatetaan ja ollaan kasvatettu ne meidän 3 lasta yhdessä, joista 2 on nyt aikuisia ja yhteiskuntakelpoisia ja voi hyvin. Meidän näkökulmasta katsottuna. Voisitko luikauttaa tähän loppuun sinä vain, kertosäkeen? Sinä vain, ei muut mua huomiseen saa jaksamaan. Sinä vain, yksin pystyt mulle voimaa antamaan. Sinä vain, joka kerran rakkauden sait syttymään. Sinä vain, olet aina ainoa. Loistavaa, kiitoksia. Eikö, Tauski. Mä otin itse asiassa nää sen takia mukaan, että näillä on hyvä taputtaa. Hyvä, kiitoksia. Huomenna viikon parhaita paloja. Kiitoksia tästä keväästä. Kiitos, Tauski. Kiitos. Moi moi. Kiitos.